Ensi kaikille moi! Tänään mä arvostelen Alita Battle Angel-leffan. Mulla on mun kyborgikädet valmiina. Let's go! Alita Battle Angel hän on Robert Rodriguezin ja James Cameronin rakkauslapsi. Ja tätä on tehty pitkään, huolella ja tarkasti. Ja tätä on odotettu tosi, tosi paljon. Lyhykäisyydessään me seurataan muistinsa menettäneen kyborgin kasvutarinaa. Alitan metallikautopaikalta löytää tohtori Ido, joka korjailee kyborgeja ihan hyvästä sydämestä. You can't remember. What do you mean? Doc found you in the scrapyard. So you must be from up there. And I'm just an insignificant girl. That's what they want you to think. Alitahan perustuu mangasarjaan nimeltä Gun M, ja sehän siis tuntuu ja näkyy ihan leffan jokaisessa freimissä. Isot pojat siitä! Isot pojat, isot pojat, isot pojat. Ja mä ainakin huomasin välittäväni tästä Alitasta ihan äärettömästi. Hän tarjoilee ihan mielettömän tunteiden seisovan pöydän. Se on niinku buffa, missä on kaiken näköisiä tunteita. On iloa, on surua, on tragediaa. Mä olin hypnotisoitunut siitä, että miten hänelle käy. Hän oli todella hyvä näyttelemään, niin kuin tietokoneanimoiduksi hahmoksi. Visuaalinen puoli on aivan fantastinen tässä leffassa. Siitä ei saa niin kuin tarpeekseen. On koko ajan jotain uutta katsottavaa ja aivan mielettömän kauniin näköinen elokuva. Tarinalle annetaan tämän elokuvan alussa hienosti aikaa. Samoin myös rakennetaan näitä hahmoja tosi tosi tarkkaan. Heidän psykologiaansa, heidän toimintatapojaan alustetaan tosi hyvin. Kuten Motorballia, peli, jota kaikki haluaa pelata ja voittaa, koska se on niiden lippu, että pääsee sinne ylös. Siellä on sellainen pilvikaupunki. Go easy on me, guys. Sure, kid. No worries. Se alun tempo katoaa, tää loppu tuntuukin kauhean hätäseltä. Ja sit katsojana mä oon yhtäkkiä sillä, että mitä? Miksi menet tonne? Kuka toi on? Miksi tässä on nyt toi? Apua, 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 apua! Silti, vaikka mulla on kritisoitavaa tässä elokuvassa, niin mä annan tälle 3 kirkasta robottitähteä. Siinä on mun robotti päällä. Mä nautin tästä elokuvasta ihan suunnattomasti. Alitan takia ja sen takia, että tää näytti tosi hyvältä. Alita hahmona oli ihan täyskymppi. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi! Hei hei! Hei hei!